ensin ja myöhemmin keskiosinkin, että aamu on jo monin paikoin varsin sateinen ja noita sateita tulee enimmäkseen Pohjois-Pohjanmaalla, Etelä-Lapissa sekä Kainuussa, lounassa ja lännessä paikoin tulee myös sadekuuroa ja pohjoisimmassa Lapissa pilvis on sitten runsaampaa, mutta robottikamera vähän nyt peittää tätä meidän näkyvyyttä tässä näin. No, joka tapauksessa tuulet sitten yltyvät päivän aikana Kuuskissa koviksi ja paikoin ehkä myrskylukemiinkin, vaan itäosassa kovimmat tuulet painottuvat etelään ja itään ja pohjoisiin ja tällä kertaa vähän vähemmälle. Yhtenäisimmät sateet painottuvat itään, pohjoisosa ajattelee, että suuroja tulee sitten muuallakin, mutta välissä aurinko pääsee näyttäytymään. Lämpötila kohoaa ylimmillään tuonne 15 asteen vaiheille, maan etelä- ja keskiosissa ja pohjoisessa ollaan sitten vähän sateessa 10 asteen alapuolella.